Ekaterina, tervetuloa. Kiitos. Joo, kiitos paljon, että sä tulit tänään. Onko sulla kuullut ikäisiä lapsia? Joo, minulla on yksi lapsi. Yksi lapsi. Joo, minkä ikäinen sun lapsi on? 6 vuotta. 6 vuotta, joo. Onko tyttö vai poika? Poika. Poika, kyllä. 6-vuotias. Onko sun lapsi koulussa? Ei ole. Aha. Ei ole. Se ei vielä. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Nyt hän on eskariluokassa. Tosi hyvä. Joo. Nyt mun lapsi on eskarissa tai esikoulussa. Esikoulussa. Eskari on puhekieltä. Kyllä. Ja esikoulu on kirjakieltä. Joo, eskarissa 6-vuotias poika. Kyllä. Ja elokuussa tänä vuonna, eli ensi kuussa, mihin sun lapsi menee? Tänä vuonna hän menee eskariin vielä, ja sitten seuraava tai ensi vuonna, hän menee kouluun. Joo, hän menee kouluun, kyllä. Kouluun. Ja mikä oli se luokka? Ensimmäinen luokka. Joo, eli hän menee mille luokalle? Ensimmäisen luokan. Ei. Mille luokalle? Ensimmäiselle. Joo, hetkinen, odota. Näetkö sä tämän? Pieni hetki. Näetkö tämän? Näin. Lue. Voisitko lukea? Ensimmäisellä. Joo. Mille luokalle? Ensimmäiselle. Hyvä. Joo. Ensimmäiselle. Voinko kysyä, kyllä, mikä tarkoittaa ekalla? Puhekieltä. Eka, ensimmäinen. Okei. Okay. Uusi sana. Joo. Hän menee ensimmäiselle luokalle. Joo. Tai ekalle luokalle. Eikö, Irina? Ekalle. Ekalle, joo, luokalle. Kyllä, ekalle luokalle. Eli ensimmäinen on eka. Eka. Se on sama. Eka. Ensimmäinen eka. Ja sitten kato toinen, toisella luokalla, tai sana toka. Eka, toka. Ensimmäinen, toinen, joo. Toinen, toka. Toinen toka. Toka. Joo. Aha, ja kolmannella. Se on tavallinen. Ei, sanotaan, joskus lapset sanoo esimerkiksi kolmas luokalla. Luokalla tai luokalle mene. Joo. Kolmosella. Mikä Irina myös? Kolmosella. Monta vaihtoehtoa. Kolmas. Joo. Neljännellä sä voit sanoa nelos. Nelosluokalla. Nelosluokalla. Vitos. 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 Luokalla. Vitos tai vitos? Vitos te. Niin kuin Tiina tai Taina. Joo. Vitos luokalla. Kutos. Kutos.
vitos, kutos ja sitten, no sitten sanotaan seiska. Seiska luokalla. Nyt on eri. Kyllä. Seiska, okei. Okay. Joo. Kasi. Kasi luokalla ja sitten ysi. Ysi, mm-hmm. Kyllä. Joo. No. niin lapset puhuu, kyllä. Joo. Ja tämä on kirjekieltä. 9, 8, 7. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Okei. Okay. Eli mutta sun lapsi menee ekalle. Ekalle. Ekalle mm-hmm. ensimmäiselle luokalle. Kyllä. Mm-hmm. Okei. Okay. Mm-hmm. Hyvä. Pieni hetki. Sitten katsotaan tuota oppiaineita. Mm. Eli mitä koulussa opiskellaan? Mitä koulussa opiskellaan? Arvaa. Mikä se on? Mikä oppiaine? Mm-hmm. Eli tämä. Voisitko lukea ja sitten voit arvata. Eli lue mm-hmm. sana ja arvaa. Mikä se on? Mm. Hissa. Joo. En tiedä. Hissa. Mitä se on? Se on puhekieli. Kyllä. Ja, ahaa. Ekaterina, katso kuva. Tämä. Historia. Aha. Historia. Historia, kyllä. Hissa. Historia. Hissa. Aha. Lapset okay. puhuu koulussa. Joo. Hissa. Bilsa. No, biologia. Hyvä. Biologia. Matikka. Matematiikka. Kyllä. Matematiikka. Joo. Aika. Sano. Äikä. Äikä. Hyvä. En tiedä, että kieli. Äidinkieli, kyllä. Äidinkieli. Joo. Äidinkieli. Seuraava. Kassa. Kässä. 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 Käsi. Kädet. Käsi. Käsityö. Käsityö. Hyvä. Joo, käsityöt. Kyllä. Mm-hmm. Kuvis. No, ehkä tekemissä. Kuvataide. Kuvataide. Kuvataide, joo. Kuvataide. Eli lapsi piirtää, maalaa. Kuvataide. Mm-hmm. Joo. Kuvataide. Liikka. Liikunta. Kyllä. Joo. Liikka. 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 Liikunta. Liikunta, kyllä. Okei. Okay. Köksä. Voi kokata tai laittaa ruoka. Mm-hmm. Joo. Koti, talous. Koti, talous. Köksä. Joo. Seuraava. Enku. Englantia. Kyllä. Aha. Englanti, enku. Joo. Pussa. Physics. Joo. Fysiikka. Uh-huh. Fysiikka. Fysiikka. Kemma. Chemistry. Kemia. Uh-huh. Oppo. No, se on oppila. Lukia kirja. Ei. Oppo, se on oppilaan ohjaus. Se on vaikea. Oppilaan ohjaus, eli ehkä, olitko sä koulussa Venäjällä? Olitko koulussa Venäjällä? Joo, olen. Joo. Ehkä siellä, mä en muista, että venäläisessä koulussa ei ole tätä oppiainetta. Ehkä se on
aine, että opiskelijat täytyy tehdä testiä ja valita ammatti? Kyllä. Niin kuin, joo. Että esimerkiksi niin kuin opettaja ohjaa, opettaja auttaa lapsia, mihin, eli lapsi sitten miettii, mihin tämän peruskoulun jälkeen sitten, mihin menee ja lukioon. Ehkä tai, se on neuva opitunti. No joo, kyllä saa neuvoja ja saa ohjausta, kyllä, oppilaan ohjaus, opo. Oliko venäläisessä koulussa tämä? Ei, se ei oli vain yksi kurssi, pieni. Me teimme testi. Okei. Vielä on maantieto koulussa, peruskoulussa. Maantieto. No, minun lapsi, koululainen, sanoo lyhyesti mantsa. Joo. Geography in English. Maantieto. Joo. Okay. Mitä oppiaineita sulla oli koulussa, peruskoulussa? Muistatko? Joo, se oli hissä. Matikka, äikä, liikka, enku ja mansa. Joo. Entä tämä kemia oli fysiikka? Peruskoulussa, kyllä. Fysiikka, kemia. Se oli kaikki, mutta ei oppilaitosohjaus. Joo, okei. Kyllä. Eli niin lapset puhuu ja yleensä. Ja no, miksei aikuiset myös sitten kotona esimerkiksi, että miksei. Ja myös se oli, informaatiikka. Niin kuin tietokoneen taitot. se on IT. IT, onko se IT-tunti? Mä katson oppiaine. No, se on IT. Joo, IT. Moderni sana. Informaatioteknologia. Ja IT lyhyesti, kyllä. Kyllä, ja sitten ruotsi koulussa täällä Suomessa lapset opiskelee ruotsin kieltä, englannin kieltä, kyllä, okei. Mitä kieliä sä opiskelet sitten peruskoulussa? No, englantia vain valitettavasti. Joo, ja äidinkieli tietenkin oli. Ja äidinkieli. Kyllä. Okei. Mikä oli sun lempioppiaine koulussa? Se oli käsityö ja myös käsityöt ja englantia. Okei. Joo, eli mikä se oli? Enkku ja kässä. Enkku ja kässä, käsityöt ja englanti, kyllä. Enkku ja kässä. Joo. Eli nyt sä et ole koulussa. Nyt sä et käy koulua, koska olet aikuinen. Mutta mitä tapahtui ennen aikoja sitten? Eli tykätä. Mä tykkäsin lapsena. Mistä sä tykkäsit lapsena? Mistä oppiaineesta sä tykkäsit? Mä tykkäsin lapsena englantista ja historiasta. Joo. Tai hissosta puhekielessä. Joo.
Mä tykkäsin lapsena historiasta. Kissasta kyllä. Ja mikä oli, anteeksi? Ehkä tai englantia. Okei, kissasta ja enkusta. Enkusta. Joo. Ja KPT. Tämä enku oli kaksi ja nyt enku yksi enkusta. Joo. Historiasta pois sitten. Meillä on lyhyet sanat. Joo. Kissasta ja enkusta. Kun sun lapsi, sun poika, menee kouluun, menee ensimmäiselle luokalle, mitä ajattelet, mikä tai mistä sun lapsi sitten tykkää? Mistä oppiaineesta? Joo, kyllä. Musiikista. Mä tykkään musiikista. Ei, kun sun poika, sun lapsi. Mun poika. Joo. Hän tykkää liikunnasta, okei, kyllä. Mä voin kirjoittaa ehkä, sitten se on sinun pojan, sun pojan lempi oppiaine, koska sun poika ei ole vielä koulussa, eskarissa, kyllä, joo. How to say I think that? Luulen, että. Luulen, että. Mun poika. Joo. Tykkää liikuntasta. Joo, liikunnasta. Liikunnasta. Joo, liikunnasta. Kyllä. Eli oli ante, liikunta, ante, ja sitten tämä vaihtui. Vähän vaikea. Liikunnasta. Joo. Niin kuin oli enkku, missä se oli? Tässä enkku. Eli oli koko enkku ja sitten yksi k enkusta. Joo, opette. Kyllä. Okei. Mistä sä et tykännyt lapsena koulussa? Minä tai mun poika? Sinä. Ensin sinä, kyllä. Mä en tykkää. En tykännyt biologia. Mä en tykännyt. Mistä? Biologista. Joo, biologiasta tai bilsasta. Bilsasta. Biologiasta, kyllä. Opettaja ei ole kiinnostunut keskustella. Me aina luemme kirjaa. Okei, eli opettaja ei halunnut paljon puhua, tai puhua paljon. Ja joo, opettaja ei halunnut puhua paljon, tai puhua. Ja meidän, we had to. Meidän täytyi. Täytyy aina lukea kirja. Joo. Oppikirja. Joo. Hetki pieni. Täytyy aina lukea itse. Siis lukea itse. Joo. Lukea itse. Like yourself. Ourselves. Yes. Yes, kirjat. Mitä sä et tiedä? How to say itse. Itse. Jos haluaisin
sanoa he. Itse. Ai, itse. Okay. Kyllä, aina itse. Joo. No, meidän, se on helppo. Joo. Mm-hmm. Meidän täytyy aina itse lukea kirjaa tai oppikirjaa. Textbook, oppikirja. Mm-hmm. Kyllä. Okei, itse. Mä voin kirjoittaa tänne vielä meidän täytyy lukea itse. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Mm-hmm. Ourselves mm-hmm. in English. Mm-hmm. Kyllä. Hyvä. Hyvä okay. Fraasi. Mm-hmm. Sitten sun poika. Mm-hmm. Mitä ajattelet tai mitä mm-hmm. luulet? Mistä sun poika ei tykkää koulussa? Hän ei ole koulussa vielä, mutta nyt... Missä sun poika on nyt? Eskarissa. Hyvä, joo. Mutta nyt luulen, että hän ei tykkää historiaa. Joo. Koska koulussa joskus meillä on keskustella ja hei ei ole kiinnostunut kuuntella. Joo, kyllä. Story. Okei. Joo. Story. If story, tarina. Aha, but tarina. History is different. Joo, historia ja sitten story, se on tarina. Mm-hmm. Joo. Eli hän ei tykkää kuunnella tarinoita. Joo. Tai, joo, okei. Okay. Ei ole koulussa vielä, mutta luulee, että koulussa hän ei tykkää, että koulussa ehkä hän ei tykkää historiasta tai kissasta. Mm-hmm. Kissasta. Mm-hmm. Joo, kissasta. Kissasta. Kyllä. Okei. Okay. Ei tykkää kuunnella tarinoita. Mm-hmm. Okei. Okay. Kyllä. Sitten on tämä. Tämä on myös hyvä. Mä en ollut hyvä kässässä. Mikä oppiaine? Muistatko vielä? Kässä. Käsityö. Käsityöt, kyllä. Mm-hmm. En ollut. Eli ennen. Before. En ollut. Perfekti. Mm-hmm. Kyllä, imperfekti. Aha, imperfekti. En ollut, joo. Perfekti, tämä. Olen aina ollut. Mm-hmm. I have always been. Mm-hmm. Joo, like good at English. I think I'm right. En tiedä, joo. Mutta tämä perfekti ja tämä en ollut, imperfekti. Mm-hmm. Perfekti olisi sitten en ole ollut. Joo. Mm-hmm. No, tämä on vaikea ehkä. Onko? No joo. Joo, kyllä. Joo. Esimerkiksi mä en ollut hyvä kemiassa. Mä en ollut hyvä. Mm-hmm. Chemistry. Kemiassa. Mm-hmm. Joo, mm-hmm. Mutta mä olin tosi hyvä esimerkiksi enkussa. Mm-hmm. Enkku. Joo. Tai sitten äikässä. Äidinkieli. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Mutta mitä? No joo, musiikissa. Musiikki hyvä. Oli hyvä oppiaine minusta. Entä sinä? Missä sä olit hyvä? Ja missä sä olit huono? Okei. Mä olen aina ollut hyvä enkussa. Ja nyt on olen töissä ja puhun englantia. Joo.
Mutta missä sä olit töissä? ABB-firmassa. Okei. Okay. Se on markkinointi. Firma, yritys. Tiimissä. Joo. Onko OY? Joo, OY. Joo, joo. Okay. Mm-hmm. Nyt olen töissä. Ja puhutko sä töissä englantia? Puhutko? Joo, joo. Joo. Kyllä. Nyt olen töissä. Ja käytän. Mitä sä käytät? Englantia? Kyllä. Joo. Käytän englantia. Ja nyt olen töissä ja käytän englantia. Okei. Okay. Mm-hmm. Entä sitten, missä sä olet ehkä niin kuin vähän huono koulussa? Mm-hmm. Koulussa joo. Mä ei ole hyvä dialogissa. Joo. Nyt, anteeksi. Aha. Nyt sä ja. Et ole koulussa. Mm-hmm. Koulussa mä en ollut hyvä Bilsassa. Joo, en ollut hyvä Bilsassa. Eli mikä oppiaine se on? Bilsa. Biologia. Joo, Bilsassa mm-hmm. tai biologiassa. Biologiassa. Miksi? No, on huono opettaja oli siellä valitettavasti. Joo, ja, minusta ja, opettaja oli huono. Miten niin huono? Miksi oli huono? No, mä sanoin, että he ei halunnut puhua. Okei. Okay. Ja no, oliko se sama tuo? Okei. Okay. Joo, niin. se on mun joo. Kokemus. Eli oliko tuo opettaja aina hiljainen? Hiljainen, joo. Ja vain istua pöydän. Oli hiljainen, lähellä. Ei halunnut puhua. Istui. Se oli opettaja pöytä, eli voit sanoa, että pöydän ääressä vaikka. Joo, pöydän joo. ääressä. Ja istui pöydän me, ääressä. Ja meidän täytyi aina lukea kirja itse. Okei, okay, joo. Elikkä niinku ilman opettaja se joka oppitunti meni niinku ilman opettaja jos opettaja oli hiljainen ilman no, without no. like without mm-hmm. a teacher mm-hmm. no kyllä hän oli luokassa mutta hän oli hiljainen joo. How to say then we just read a textbook? Mm-hmm. Suomeksi. Joo. Me vain lukenut kirja itse. Okei. Okay. Me jo mm-hmm. me luimme. Aha, luimme, mutta tämä on kirjakieltä. Me luimme. Kato esimerkiksi, jos on puhekieltä ja me syödään, me syötiin, mm-hmm. me luetaan, me mitä? Luemme. Tehtiin. Mitä me tehtiin? Aha. Emme lue. En tiedä. Joo. Luettiin. Kato. Aha. Lukea. Joo. Eli mitä me tehtiin? Me luettiin. Luettiin. Aha. Joo. Me
Luettiin. It's the same like me luimme. Luettiin, mutta puhekieltä. Joo. Me luettiin, eli se on sama, me luimme. Oppikirja. Joo, kirja, oppikirja. Itse. Eli Katerina, ei Katerina, se kysymys on, jos me, we, joo, ja presence, kysymys on, mitä me tehdään, me luetaan, me puhutaan, me... Se on present. Joo, present, kyllä. Se on passiivi, passiivi. Mm. Mitä me tehdään? Me luetaan, me puhutaan, me kirjoitetaan. Mikä olisi verbi? Juoda. Juoman. Juotan. Juodan. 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 Joo. Syömään. Syödän. Joo, syödän. Kyllä. Juodan. Mitä muuta? Me kävellä. Kävellään. Joo, kävellä. Kävellään. Kävellään. Me kävellään. Joo. Jutella. Me jutellaan. Jutellaan, kyllä. No niin. Okei. Tämä on presence. Ja sitten, jos ennen, mitä me tehtiin? Mitä me tehtiin? Luettiin, puhuttiin. Kirjoitettiin. Ahaa, nyt ymmärrän. Me luettiin, joo. Me luettiin, me puhuttiin. Puhuttiin, luettiin ja... Kirjoitettiin. Kirjoitettiin, joo. Juodeltiin. Juteltiin, käveltiin. Juotiin. Kyllä. Kyllä. Se on vaihto. Joo. Juotin, syötin, kävelin, jutelin. Käveltiin, juteltiin. Juteltiin. Kyllä. Okay. Onko vaikea? On. Joo. No uusi. Joo. Uusi. Joo. Mä kirjoitin vielä esimerkiksi syötin. Joo. Mitä me tehtiin? Me syötin, me juotin, käveltiin ja juteltiin. Kyllä. Okei. Tuota, tämä on siis, jos me, Ekaterina, me, joo, minä, sinä, hän, ei. Vain jos me ja puhekieltä. So, only with pronoun we, me. Me, joo, what we me. Do. What, yes, what we did, kyllä. Joo, mitä me tehdään, mitä me tehtiin, kyllä. Ja tämä on puhekieltä, spoken language. Okay. Joo, and very much better than me luemme, me kirjoitamme. Joo, eli tämä on parempi minusta. Me kirjoitetaan, me puhutaan. In my opinion, no, it's very much better. in my opinion, it's totally different language. Puhekieli. Joo. Mitä me käytetään joka päivä, päivittäin. Joo. Joo. Kirje, ei kun kirja, puhekieltä me käytetään. Joo. Ja kirjassa on kirjekieli. Kyllä. Kyllä, joo, kyllä. Vähän vaikea, mutta jos harjoitella paljon sitten, ei ole kovin vaikea kyllä minusta, en tiedä.
mutta joka päivä sitten harjoittelua ja harjoittelua. Joo. Ja se on hyvä, kun taso, kielitaitotaso on jo intermediate, keskitaso. On hyvä osata. Already, like it's good to know, it's good to like to be able to use like these forms. Joo, to show your, what is it, knowledges? Joo, eli sitten kielitaito. Joo, sä voit näyttää, mitä sä osaat, että mä osaan sitä ja tätä. Joo, myös puhekieltä, kyllä. Toivottavasti, kun sä menet sitten ykitesten, sä muistat nämä pienet oppitunnit ja ehkä joo, voit kiitos. Käyttää se, sitten. Joo. It's very useful. Joo. Joo, siitä on hyötyä, useful, hyödyllinen. Hyödyllinen, hyötyä. Eli tästä oppitunnista on, toivottavasti on, hyötyä. Hyötyä. Joo. Eli millainen oppitunti on? Se on, oppitunti on hyödyllinen. Hyödyllinen. Joo. Totta kai. Hyödyllinen, toivottavasti, joo. On siitä hyötyä. Aha. Kyllä. Okei. Okay. Joo, se auttaa. Joo. No niin, ja mä luulen, että voimme lopettaa. Ja tervetuloa sunnuntaina, Ekaterina, kello 16. Joo. 16, okay. Kello 16, kesäaika, joo. Aha, meillä on kiitos kovasti. Tosi hyvä oppitunti. Ja se on hyödyllinen. Uusi sano. Joo. Okay. Onneksi paljon. Siitä on hyötyä. Kiitos. Joo. Kiitos. Hei hei. Joo. Heippa.